Tervetuloa Click Talksiin. Tänään me sukelletaan biotalouden ytimeen otsikolla Puusta pidemmälle, kuinka biopohjaiset ratkaisut vauhdittavat fossiilitonta tulevaisuutta. Mutta mitä me oikein tarkoitetaan biotaloudella? Sillä me tarkoitetaan uusiutuvien luonnonvarojen resurssiviisasta käyttöä tuotteiden, palveluiden, energian ja ravinnon tuottamiseen. Tärkeimpiähän uusiutuvia biologisia luonnonvaroja Suomessa on metsien, peltojen, maaperän, vesistöjen ja meren biomassa sekä makea vesi. Biotaloushan lupaa meille aika paljon. Me voidaan korvata fossiilisia raaka-aineita uusiutuvilla, me voidaan hillitä ilmastonmuutosta, me voidaan luoda kestävää talouskasvua ja mahdollisesti uusia vientimahdollisuuksia. Mutta samalla tämä tietenkin nostaa tärkeitä kysymyksiä. Mistä tätä biomassaa riittää kaikkiin meidän tarpeisiin, mihin sitä kannattaa käyttää ja miten me saadaan ne uudet innovaatiot oikeasti sinne markkinoille. Tänään meillä on aika ainutlaatuinen kattaus näkökulmia tutkimuskentältä, teollisuudesta ja sijoittajapuolelta. Ja me lähdetään nyt yhdessä pohtimaan, että miten biopohjaiset ratkaisut vois vauhdittaa siirtymää fossiilivapaaseen tulevaisuuteen ja mitä se käytännössä tarkoittaa Suomelle ja Euroopalle. Hypätään heti alkuun vaikka Riina Muilu-Mäkelään. Sä oot siis tutkimuspäällikkö ja erikoistutkija Lukella, eli Luonnonvarakeskuksella. Ihan alkuun lyhyesti, mitä Luke oikein tekee? Me tutkitaan luonnonvaroja, Suomen luonnonvaroja hyvin laajasti, monella eri rintamalla, näin voi sanoa. No mites sun työ sitten käytännössä pitää oikein sisällään? No nyt tutkimuspäällikkönä biokiertotalousohjelmassa ja fokusalueen lisäarvo uudet tuotteet vetäjänä on keskittynyt näihin nimenomaan biomassojen, minkälaisia lisäarvoinnovaatioita voidaan saada biomassoista ja miten biomassoja pitäisi prosessoida ja mistä niitä biomassoja saadaan. Ja Luken tontti ehkä on tässä kysymyksessä. Meillä on pitkä historia alkutuotannon kanssa, niin siellä alkutuotannon puolella ja sitten jotenkin se biomassojen prosessointi etenkin on niin kuin fokuksessa. Mites Antti Rintala, sä oot teollisten sijoituksien sijoitusjohtaja Tesillä, eli Suomen teollisuussijoitus Oy:llä. Ja onko mä oikeassa, että tämä on suhteellisen uusi nimitys sulle myös? Joo, kyllä. 3 viikkoa tässä nyt vyön alla kokemusta Tesillä. Se on oikein hyvä. Se on enemmän kokemusta kuin kellään meillä muilla tuosta positiivista. Aivan. Mitäs kaikkea Tesi nyt oikein sitten tekee? Joo, eli Tesi on siis valtion pääomasijoitusyhtiö ja me Tesillä sijoitetaan markkinaehtoisesti sekä pääomarahastoihin että tehdään myös suoria sijoituksia startuppeihin, kasvuyhtiöihin ja myös teollisuuteen, teollisuuslaitoksiin tavoitteena, että luodaan kasvua ja kansainvälistymistä ja saadaan investointeja liikenteelle Suomen käyttöön, Suomen hyödyksi. Joo, Suomen oma rahasto, millä kasvatetaan Suomen yrityksiä. Kyllä, yhdessä sitten yksityissektorin kanssa. Tesi on vähemmistösijoittajana ja aina tehdään kanssa sijoituksia. Joo, juuri näin. No miten käytännössä, mitä kaikkea tämä sun 3 viikkoa pitää sisällään? Joo, kyllä. Tässä 3 viikon syvällä rinta-ainalla, mutta pitää sisällään siis uusien sijoituskohteiden etsimistä. Sitten paljon on sijoituskohteiden arviointia ja sitten sijoitusten toteuttamista ja sitten kun sijoitukset on toteutettu, niin sitten tuetaan portfolioyhtiöitä ihan siinä arvonluonnissa. Eli aika sillä monivaiheinen on teillä. Monivaiheinen ja läpi sen niin kuin sijoitusprosessi elinkaaren. No niin. No viimeisenä Stefan Sundman, sä oot yhteiskuntasuhteiden johtaja UPM:llä. Mitäs kaikkea UPM nyt sitten oikein tekee? UPM tekee aika paljon. Iso teollinen yhtiö, perinteinen puun jalostaja, mutta tänään me ollaan materiaaliratkaisujen tarjoaja vaihtoehto fossiilikulutukselle. Laajasti, globaalisti tehdään erilaisia paperituotteita, paperipakkausratkaisuja, tarraratkaisuja, selluloosaa laajasti erilaisiin tarpeisiin ja sitten tehdään
energiaa, tehdään biopolttoaineita, ruvetaan kohta valmistamaan biomolekyylejä, eri niin kuin laaja skaala biopohjaisia uusiutuvia tuotteita, joilla voidaan korvata fossiilikulutusta ympäri maailman. No niin. No mitäs tässä kaikessa, mitä UPM tekee, niin mitä sun työ sitten spesifisti pitää sisällään? No mun työ on varmaan aika monipuolista sinänsä, että mä toimin yhteiskuntasuhteissa ja pyrin yhteensovittamaan yhtiön strategiaa yhtiön suuntaan ja sitten sitä, mitä mä seurataan yhteiskunnallista kehitystä, lainsäädännön kehitystä eri puolilla maailmaa ja sitten välittämään meidän viestejä muun muassa niin kuin päättäjille siitä, että mitä jotkut aloitteet voi meille merkitä ja sitten toisaalta niin kuin tehdä ehkä omia aloitteita siitä, että miten tämmöistä vihreää siirtymää tai puhdasta siirtymää voisi oikeasti edistää samaan aikaan, kun tietysti pitää huolehtia kilpailukyvystä ja meidänkin yhtiön osalta niin siitä, että siinä on terve pohja kaiken alla. Hypätään tähän heti alkuun tämmöiseen ajatusleikkiin. Eli kuvitellaan, että meillä olisi rajattomasti käytettävissä kestävästi tuotettua biomassaa. Mitä meidän ihan ensimmäisenä pitäisi sillä korvata? Mä heitän vaikka Riina sulle saman tien pallon takaisin. Joo, no jos biomassa on rajattomasti käytössä, ensin tietysti tulee ensin ruoka, että ruoantuotanto pitää turvata, kun biomassaa tuotetaan, että siitä lähdetään, mutta jos biomassa on kerran rajattomasti, niin seuraava tärkeysjärjestyksessä on tietenkin, että me pystyttäisiin nämä fossiiliset materiaalit korvaamaan näillä biopohjaisilla, eli kyllä mä lähtisin muovipakkauksia korvaamaan ensimmäisenä ja sitten myös tekemään tällaisia pitkäaikaisia tuotteita, joissa hiili pysyy pitkän aikaa sidoksissa. Eli esimerkiksi rakennusmateriaalit voisi olla tämmöisiä, joihin sitä hiiltä pystytään sitomaan pitkäksi aikaa. Niin ehkä lähtisin näistä. No niin. Mitäs muut? Mitäs Antti sanoo? No mä sanoisin, että lähdetään lisäarvo edellä, kun on näin loistava tilanne, että on rajattomasti kestävää biomassaa tarjolla. Eli biomateriaalit ja biokemikaalit, että haetaan sitä niin kuin lisäarvoa tonnia kohti. Ja samaan aikaan sitten hyödynnetään biomassaa myös täysmääräisesti, että sivuvirrat ja tähteet sitten myöskin korkean lisäarvon käyttö esimerkiksi vaikkapa lentopolttoaineeksi. No niin, eli enemmän niin kuin, että jalostetaan pitkälle. Kyllä, joo. Lisäarvo edellä. Just näin. Mitäs Stefanilla on joku mielessä siellä? No, on toki ja siis nimenomaan siis jos on rajattomasti käytössä, niin ehkä ihan yksinkertaisuudessa se mun vastaus olisi ollut se, että korvataan fossiilisia. Joo. Meidän ilmasto on lämmennyt siitä syystä, että me ollaan lisätty hiilidioksidia ilmakehään ja se kaikki tulee fossiilisista raaka-aineista, energialähteistä. Jos me voitaisiin ne korvata, niin me voitaisiin hillitä ilmastonmuutosta. Jos meillä olisi rajattomasti sitä biomassaa, niin meidän pitäisi vaan pyrkiä korvaamaan laajasti fossiilisia. Nyt katsoin tätä niin kuin teollisuusalaa, mitä mä edustan. Joo. Ja totta kai on itsestään selvää, että sit yksittäinen yhtiö tarkastelee sitä niin päin, että sen pitäisi tietysti olla kannattavaa ja taloudellisesti kestävällä pohjalla, mitä tahansa tehdään. Mutta se niin kuin yksinkertainen pääperiaate pitäisi varmaan olla, että meillä on fossiilitalous ja meillä on joku uusiutuva talous, joka ei kiihdytä ilmaston lämpenemistä. No niin, tässä oli aika hyvät vastaukset ja musta tuntuu, että te olitte aika tyhjentäviä myös mun monien tulevien kysymysten kannalta, niin pitää katsoa, miten mä navigoin niitä. No nyt voitaisiin mennä vähän niin kuin ensimmäiseen varsinaiseen aiheeseen, jota tässä vahvasti jo sivuttiin. Eli mehän tosiaan voidaan käyttää biomassaa monipuolisesti eri sektoreilla korvaamaan fossiiliperäisiä raaka-aineita. Me voidaan esimerkiksi tehdä biopolttoainetta tai rakentaa taloja puusta sementin sijaan. Te sanoitte kaiken, mikä mulla täällä jo valmiiksi lukee. Ja me pystytään myös tosiaan tuottaa rajallinen määrä nyt valitettavasti realistisessa tilanteessa biomassaa metsissä ja pelloilla. Ja tosiaan tällä rajallisella määrällä meidän pitää myös kattaa se ruoka, se elintärkeä biomassa, jota me kaikki syömme. Mites jos otetaan semmoinen kulma vielä, että otetaan vähän Suomen kilpailukyky tähän mukaan, niin mitäs meidän suomalaisten kannattaisi silloin meidän tällä biomassalla me oikein tehdä, jos me halutaan taata Suomen kilpailukyky jatkossakin. Ja tässä vaiheessa voidaan toki jatkaa tällä samalla linjalla, että Riina aloittaa sieltä, mutta jos tuntuu siltä, niin se, joka ensimmäisenä
nappaa mikin, niin käykää kiinni vaan. No mä voin aloittaa. Siis eka ajatus, mikä mulle tulee mieleen, on tietysti se, että meillä ei ole sillä tavalla ole semmoista yhteistä metsää, josta me yhdessä päätetään. Se on ehkä semmoinen kulma, minkä mä tähän keskustelussa toisin, että sen metsän omistaa suomalaiset yksityishenkilöt tai vaikka seurakunnat tai valtio. Ja sitten sitä metsää tarjoutuu ostamaan, sitä puuta tarjoutuu ostamaan yhtiöt, jolla on sitten taustallaan jonkunlainen oma strategia, jonkunlainen oma näkemys siitä, että missä meillä voisi olla joku etu, missä meillä voisi olla joku erityinen asema, mistä me saadaan rakennettua liiketoimintaa. Sitten mitä tahansa niin kuin joku taas tekee, niin siinä on aikamoinen aikajänne. Siinä on jonkunlainen sitoumus sen mahdollisen investoinnin takana, että se on laskettu jollekin aika pitkälle pitoajalle. Ja nämä on ehkä semmoisia elementtejä, joita mä tässä niin kuin yhteiskunnallisessa keskustelussa voisin kaivata vähän enemmänkin, koska välillä me mennään vähän siihen helposti, että miksi me teemme vain me teemme vain jotain tuotetta, kun me voisimme tehdä jotain muuta. Mutta ehkä se ei ole ihan noin yksinkertaista sitten loppujen lopuksi. Joo, toi oli hyvä avaus. Tuleeko Antti jatkaa sitä? Mä voin vaikka jatkaa tästä, ehkä avata myös vähän tesiroolia. Eli me fokusoidaan sinne, missä on rahoituskapikkoa ja tuottopotentiaalia. Ja kyllä tässä niin kuin uudet biomateriaalit ja myöskin biopolttoaineiden puolella niin on siellä kyllä niin kuin paljon mahdollisuuksia luoda sitten kasvua ja kilpailukykyä Suomelle ja saada semmoista niin kuin hyvää liikettä siellä, semmoista niin kuin klusteria, jota meillä on jo vahvasti niin kuin metsäteollisuuden parissa esimerkiksi, niin näillä uusilla osa-alueilla, mutta samaan aikaan totta kai niin kyllä se niin kuin priorisointi on välttämätöntä myöskin, että jos miettii raaka-aine saatavuutta, josta on aika kova kilpailu Venäjän puuntuonnin loppumisen jälkeen kyllä että on paljon mahdollisuuksia, mutta pitää tehdä rohkeita priorisointeja, jotka ei ole todellakaan helppoa, kun on aika niin kuin paljon tässä niin kuin sidosryhmiä mukana. Joo, no Metsätiedepaneelin julkaisussa Lankusta lääkkeiksi, niin siellä nostetaan esiin, että nämä tuotteet, mistä sitä lisäarvoa voitaisiin saada, niin ne voidaan jakaa 2 kategoriaan, että olisi tämmöisiä nykyisiä tuotteita, joita olisi just pakkaukset ja rakennusmateriaalit ja tekstiilit, ja niitä parantamalla ja niiden tuotannon energiatehokkuutta parantamalla voidaan saada lisäarvoa. Ja sitten tietysti uudet innovaatiot, joita voisi sitten olla vaikka, jos olisi sellupohjaisia innovaatioita, niin tämmöiset haavamateriaalit, suodatuskalvot, niistä on saatu hyviä esimerkkejä aikaan, ja sitten kudosviljelyalusta, tämmöiset erilaiset teknologiat. Ja ligniinistä taas sitten ehkä voisi nostaa tämän kovan hiilen, joka menisi grafiitin korvaamiseen, akkuteollisuuteen, ja ligniini taipuu hyvin moneen erilaiseen, esimerkiksi vaikka emulsioihin, nanokokoisena ja hyvin monenlaisia uusia innovaatioita. Mitäs me tarkoitetaan emulsiolla ja mihin kaikkeen me voitaisiin sitä soveltaa? No kasvorasvat esimerkiksi olisi tämmöisiä emulsioita. Joo. Tietynlaisia ominaisuuksia saadaan livoksiin ja tuotteisiin ja poiteisiin ja voisiko ne samoja ominaisuuksia, mitä niissä nyt jo on, me voitaisiin vaan tehdä niitä myös puupohjaisesti vai? Nimenomaan korvata jotain synteettisiä tai fossiilisia kemikaaleja, joita on nyt käytössä. Eli aika paljon on ikään, sä luettelit tuossa aika monta semmoista hyvin spesifiä, aika pitkälle jalostettua tuotetta, niin ikään kuin potentiaalia on. Onko nämä enemmän semmoisia, että kuinka paljon niihin sitten käytetään sitä biomassaa? Nythän se on, perinteisestihän se on ollut se on niin kuin kartonki ollut aika isossa osassa Suomen niin kuin biomassan, tai niin kuin mitä esimerkiksi metsäteollisuus on tehnyt niin kuin siitä puusta. Niin eikö ne ole kaikki, ja joku mulla itsellä on bioteknologiataustaa, niin tunnistan tuon soluviljelyalustan. Niitähän ei ihan niin isoja määriä varmaan tarvita kuin mitä jotain muita. Mitäs Stefan sanot tuohon? No se on varmaan just yksi tekijä tässä kaikessa pohdinnassa. Ensin mä varmaan haluaisin sanoa sen, että
että kyllähän meidän alalla niin jatkuvasti uudistutaan ja meidän tavallaan tämmöisellä metsäpohjaisella biotaloudella on niin kuin noin 150 vuoden historia tässä maassa. Täällä on aikanaan tehty Englannin ja Iso-Britannian tekstiiliteollisuudelle lankarullia sorvattu. Se on ollut Suomen päätuote niin kuin viennissä, mitä on tehty täällä puusta. Onko näin? Joo, ja ei niitä, niin tehdään tänään muovista. Lankarullien sorvauksen tähteestä ruvettiin keittämään sellua. Ja nyt tänään sellun tähdevirrasta eli mäntyöljystä me tehdään biopolttoainetta korvaamaan fossiilidiiseliä autojen tankeissa. Että kyllähän tämmöistä jatkuvasti tapahtuu. Mutta ehkä se on myös semmoinen tekijä, että jos mä niin kuin mietin UPM:n näkökulmasta, iso teollinen yhtiö tekee tutkimusta, tuotekehitystä ja etsii niitä uusia liiketoimintamahdollisuuksia. Ja aina on ideoita ja aina on semmoisia aihioita, joita viedään eteenpäin ja sitten jossain vaiheessa niitä pyritään skaalaamaan varsinaiseksi liiketoiminnaksi ja sitten sieltä pitää löytää ne kasvuedellytykset ja semmoinen niin kuin näkymä siitä, että tästä saadaan ihan merkittävää liiketoimintaa. Ja sitten tullaan vähän tämän niin kuin volyymikysymyksen, että sulla voi olla joku yksittäinen tosi hyvä tuote, niin kuin meilläkin solun kasvatusalusta, tosi pitkälle jalostettu arvokas tuote ja ehkä kuitenkin sitten volyymit aika pienet ja me kehitettiin sitä pitkälle, mutta nyt me ollaan käytännössä jouduttu tekemään se päätös, että me fokusoidaan meidän uusien tuotteiden kehitys muutamaan, missä me nähdään potentiaalia kasvattaa sitä merkittäväksi niin kuin useiden miljoonien liikevaihtoa tuottavaksi liiketoiminnaksi. Näitä valintoja sitten taas myös teollisuudessa joutuu tekemään. Jos mä voin jatkaa tähän, koska Stefan on hyviä pointteja. Jos miettii sijoittajan näkökulmaa, niin kyllä se on myöskin todella tärkeää, että sit jos se lähtee vetämään, niin sit sitä kasvuväylää on, että siitä voi kasvaa isoksi. Et siinä mielessä, jos miettii tämmöisiä niin kuin isoja sektoreita, vaikka niin kuin tekstiilit, toisaalta myös niin kuin mainitsit, ne myös pinnotusaineet, jos miettii niin kuin pakkauksia ja vaikka tämmöisiä niin kuin muovin korvaamista, vaikka kartonkipohjaisilla, jos on sitten niin kuin biopohjaiset tämmöiset barrier coating pinnotteet, jotka estää sieltä sitten, että neste ei valu, kuuma kahvi valu käsille, niin sieltä löytyy tämmöisiä niin kuin isoja segmenttejä, jossa sitten onnistuessaan on mahdollista tehdä isoa kannattavaa liiketoimintaa. Juuri näin. Samalla kun sitten edistää vihreää siirtymää. Joo. Eli me haluttaisiin yrittää löytää sieltä suosta ne potentiaaliset innovaatiot, jotka sitten skaalautuu aidosti. Ja se soluviljelyalusta nyt ei näytä vielä olevan. Se oli eräänlainen esimerkki, mutta toisaalta sitten varmaan niin kuin kaikki tiedostaa sen, että digitalisaatio haastaa perinteisen paperin kulutuksen. Me ei lueta enää sanomalehtiä samalla tavalla printtinä kuin aikaisemmin. Meidän yhtiö on ollut todella ylpeä paperintuottaja. Tänään me käännetään meidän paperiliiketoiminta yhä enemmän tämän tyyppisiin erikoispakkausratkaisuihin, kevyitä pakkauksia, missä on teknisiä ominaisuuksia niin, että niissä voi säilyttää vaikka elintarvikkeita. Siellä on ihan ohuita kalvoja, jotka voi olla sitten biopohjaista materiaalia, joka mahdollistaa sen, että vaikka Karilan piirakka siellä säilyy. Tai siinä voi olla läpinäkyvä kalvo, joka on biopohjainen niin, että nähdään, mikä siinä pakkauksen sisällä on. Että me korvataan tavallaan muovia tai vastaavia materiaaleja tämmöisillä uusilla paperipohjaisilla ratkaisuilla. Joo. Mä olisin kysynyt tästä kaskadiprosessoinnista. Me paljon keskitytään siihen, että me saataisiin erilaiset jakeet hyötykäyttöön ja miten kannattaa energiatehokkaasti prosessoida. Mikä se on siis kaskadiprosessi? Kaskadiprosessointi, eli meillä on tietty biomassa, niin siitä voidaan erottaa hyvin monenlaisia erilaisia komponentteja, vaikka just kuituja erilleen ja aineita erilleen ja niin poispäin. Ja sitten kaikille eri fraktioille, jos niille pystytään löytämään hyötykäyttö, niin tavallaan se prosessoinnin hinta jakaantuu silloin useampaan tuotekategoriaan. Niin ja se voi tehdä sitä kannattavammaksi, mutta se vaatii sitten teollisen ketjun, jossa on aina tuottaja ja toimija hyödyntämässä sitä ylijäävää jaetta. Just näin. Niin miten tämmöisen ketjun synnyttäminen näyttäytyy tällä hetkellä? Ehkä teidän näkökulmasta kiinnostaa tietää. No mä näen sen arjessa koko ajan. Siis UPM:n tyyppinen
yhtiö ostaa kokonaisia puita ja me voidaan ostaa yksittäisiä tukkeja tai yksittäisiä latvuksia, vaan useimmiten me ostetaan se kokonainen puu ja en tiedä, siis yhdestä yksittäisestä puusta voi tulla 7 eri tuotetta. Tukki kannattaa jalostaa rakennusmateriaaleiksi, sahata tai sorvata vaneriksi. Mutta te ette varmaan itse olisi se firma, joka tekisi välttämättä kaikilla niillä lopputuotteilla tai sivutuotteilla mitään. Ei välttämättä, mutta kyllä aika pitkälti niin kuin moneen osaan puusta on sitten ratkaisu. Että on se sitten tavallaan rakennusmateriaaleja, sellua, paperia tai vaikka biopohjaista energiaa. Et kyllä ne puu pitää ensinnäkin ainakin käyttää täysimääräisesti, tehokkaasti. Että se on se päälähtökohta. Sitten jos löytyy hyviä synergioita kumppaneiden kanssa, niin totta kai niitäkin tehdään. Mutta se on ehkä tämmöinen niin kuin tietynlainen kaskadi, että pyritään hakemaan ne kaikki mahdollisimman arvokkaat ja fiksut käyttökohteet puun eri osille. Joo. Ja tuolla kentällä on myöskin kyllä aika paljon niin kuin startup, scale-up-tahoja, jotka on sitten tehnyt mun mielestä hyvin menestyksekkäästi myös yhteistyötä esimerkiksi metsäteollisuuden kanssa, että on tullut uusia innovaatioita vaikka esimerkiksi ligniinin hyötykäyttöön pakkauksissa ja sitten paljon tämmöistä niin kuin kuitupohjaista niin kuin pakkausmateriaalipuolta ja kosmetiikkaa ja näin ja tiedän useamman kuin aika montakin tapausta, että se ensimmäinen ankkuri ja asiakas on itse asiassa löytynytkin aika niin kuin läheltä tai sitten on metsäteollisuudesta tai vaikka sitten niin kuin itse asiassa se niin kuin tuotantolaitos on sitten pystytty niin kuin tekemään sinne niin kuin olemassa oleville laitoksille ja hyödyntää sitten synergioita, että tämmöistä niin kuin yhteistekemistä, että isot yritykset ja sitten startup-kasvuyrityskenttä. Aivan. Suomi tulee yhteen tässä. No hei, hypätään tuosta pikkusen laajemmin tuohon niin kuin ylipäätänsä näiden tuotteiden markkinoihin ja niiden kysyntään. Koska jotta biopohjaisella materiaalilla todella voisi korvata fossiiliset raaka-aineet, niin meillä tietenkin pitää olla niitä markkinoita niille. Me tarvitaan kysyntää, me tarvitaan kuluttajien ja sijoittajien kiinnostusta. Eli nyt me voitaisiin vähän pureutua siihen, että millä ehdoin biopohjaiset tuotteet voivat saada vielä paremman aseman tämmöistä materiaalitaloutta kuin mikä niillä tällä hetkellä on. Minkälaisia ajureita te näette biopohjaisten tuotteiden käytölle tällä hetkellä? Että mikä sitä kysyntää luo? Tulee 3 tekijää mieleen. Ensinnäkin niin regulaatiolla on yhä tärkeä rooli kyllä ja on myös niin kuin hyviä esimerkkejä vaikka sieltä biopolttoaineiden puolelta, että kuinka regulaatio on sitten luonut kysyntää ja saanut isoja investointeja liikenteeseen myös Suomessa. Joo. Sitten toisekseen niin kyllä brändeillä ja kuluttajilla on ilman muuta tärkeä rooli kyllä ja kyllä siellä niin kuin löytyy semmoista edelläkävijyyttä. Totta kai nyt on myöskin niin kuin tiukat taloudelliset ajat, että se ei ole niin kuin kuluttajallekaan välttämättä niin helppoa sitten maksaa yleensä enemmän sitten kestävästä tuotteesta. Ja tämä sitten tuleekin tähän kolmanteen tekijään, eli teknologian kehittymiseen, että mitä lähemmäksi päästään sitä fossiilista vaihtoehtoa suorituskyvyn ja kustannuksen osalta, niin sen helpompaa on sitten tehdä sitä siirtymää. Ja kun näitä tekijöitä alkaa olla kohdalla, niin kyllä sitten niin kuin sijoittajat kiinnostuu ja saadaan rahaa liikenteeseen ja sitten uusia sitten tehtaita ja uusia yrityksiä kasvuun. Joo. No näin se varmasti on, että ensimmäinen asia ainakin tuntuu tässä tutkimusnäkökulmasta, että pitää saada toimiva materiaali tai toimiva tuote ja sen pitää olla yhtä hyvä kuin se, mitä sillä halutaan korvata. Että kuluttaja ei kuitenkaan halua maksaa siitä huonommasta tuotteesta sen takia, että se on niin kuin kestävämpi ja ilmastoystävällisempi. Että kyllä se toimivuus on varmaan just se ja sitten se kustannus että se on riittävän alhainen. Ja isoja drivereitahan siellä taustalla on tietenkin ilmastonmuutos, ympäristön kemikalisoituminen ja sitten mikromuovit, joita meillä on ympäristössä paljon. Että nämä on mun mielestä ne motivaattorit koko tälle kehitykselle siellä taustalla. Mä tartun tuohon heti, eli
mikromuovit oli hyvä nosto. Onko niin, että jos me tehdään esimerkiksi pakkausmateriaaleja tai jotain muita tuotteita puupohjaisesti esimerkiksi tai jostain muusta biomassasta, niin silloin kun meillä ei ole samanlaista ongelmaa mikromuovien kanssa? Siis voi olla, että se täytyy tietenkin tutkia se materiaali. Sen pitäisi olla riittävän biohajoava, että sinne ei jää niitä, että biomuoveissa on tätä samaa ongelmaa. Juuri näin, että sitten kun se on tarpeeksi muovin kaltainen, niin sitten ne samat, totta kai koska se on kestävää, niin sitten ne samat ikään kuin hyödyt ja haitat tulee myös niissä. Niin, kyllä. Joo, ja muovin kanssa tietysti se on hyvin kestävä materiaali. Niin. Ja se on sen, minkä takia sitä halutaan monessa tilanteessa käyttää. Kyllä. Ja sitten taas, jos on biohajoava ja sitten sen pitäisi olla kestävä, niin se ei ole helppo kombo. Joo. Tietysti. Ja vielä kierrätettäväkin. Vielä kierrätettävä. Iso suuntaan. Joo, ei kun mun mielestä muovikeskustelusta sen verran, että siinähän on niin kuin monta kysymystä, jotka pitäisi pyrkiä ratkomaan. Et muoviin liittyy tavallaan tämä ilmastonmuutoskysymys, että mikä on se muovin raaka-aine, onko se niin kuin fossiilinen, onko se uusiutuva. Ja siihen varmasti meidän ala pystyy tarjoamaan niin kuin ratkaisuja, niin kuin esimerkiksi UPM tulee käynnistämään tämän vuoden lopussa ison jalostamon Saksassa, joka tekee biopohjaisia kemikaaleja, muun muassa raaka-aineita muoviteollisuudelle. Mutta ne on biopohjaisia raaka-aineita muoviteollisuuteen. Mutta samaan aikaan niin muoviin liittyy myös jätekysymys. Mikromuovit, muovit kerääntyy ja tänne meriin ja vesistöihin, eikä ne hajoa. Ja se on ihan jätehuoltoasia myös. Kyllä. Et se on, siihen liittyy kierrätettävyys, kierrätys, talteenotto ja globaalisti. Ja sitten tavallaan niin kuin mikromuovit. Et muoviin liittyy niin monta eri kulmaa, että jos sä oot tarjoamassa niin kuin ratkaisua johonkin muoviin liittymään ongelmaan, niin sä et välttämättä saa kaikkiin. Se on monipuolinen kysymys. Ehkä vielä tähän keskusteluun tavallaan, että mistä se kysyntä voidaan synnyttää, niin kyllä tietysti meilläkin on kokemusta biopolttoaineista ja siitä biopolttoaineregulaatiosta. Siihen meidän vanhaan lankarulla tehtaaseen Lappeenrannassa on nyt rakennettu biojalostamo ja me tehdään biopolttoainetta. Se tehdas on vielä olemassa se lankarulla? Siis se tehdasrakennus on olemassa, se on vanha tiilirakennus Lappeenrannan Kaukaan tehtaalla ja hyvin erilainen sisältä. Siellä ei ole enää sorveja eikä siellä ole sitä sorvijätettä lattialla, vaan siellä on tietokoneita ja näyttöjä ja ohjataan meidän jalostamoa sieltä. Ja sitten siellä on labratoimintoja. Mutta joka tapauksessa se liiketoiminta on synnytetty politiikalla, regulaatiolla. Osana niin kun ilmastonmuutoksen hillintää, niin EU:ssa on näitä tavoitteita lisätä uusiutuvaa polttoainetta fossiilipolttoaineen sekaan. Ja ne tavoitteet luo kysyntää, ne luo markkinan ja semmoista vastaan voi sitten investoida. Ja siihen liittyy sitten taas semmoinen todella tiukka oletus ja odottama yritysten suunnalta, että me voidaan myös luottaa, että semmoinen markkina sitten säilyy ja että se politiikka ei muutu, vaan on vakaata ja pitkäjänteistä. Ja se on sitten niin kuin oikeasti semmoinen, että politiikkakin muuttuu aina vuosien mittaan, niin siinä joutuu arvioimaan sitä riskiä, kun tämmöiseen lähtee. Joo, niin se varmasti on. Täysin samaa mieltä itse asiassa tosta ja se on todella tärkeää, että se on ennakoitavaa ja sitten myös läpinäkyvää ja myös, että ei pelkästään niin kuin tavoitteet, vaan sitten myös ne mekanismit, jolla sitten niihin tavoitteisiin päästään. Että jos ajattelee vaikka nyt näitä biotehtaita, niin ne kuitenkin tehdään vuosikymmeniksi siinä niin siinä on niin kuin korkeat panokset. Täytyy olla sitten luottoa siihen pysyvyyteen ja läpinäkyvyyteen. Jep. Ja toisaalta sitten niin kuin jos me mietitään tällä hetkellä vähän eri alaa, mutta miten aurinkopaneelit on nyt niin kuin napannut tuulta alle. Ja se on tyyliin niin, että se oli alun perin, oliko se Saksan hallitus, mikä on ollut hyvin tärkeässä roolissa joskus 2000-luvun alussa, että ne on sysännyt sen aluille, luonut sen poliittisen ympäristön. Ja nyt se ei todellakaan tarvitse politiikkaa tuekseen. Kiina on napannut siitä kiinni ja maailma muuttuu vahvasti. Niin kyllähän se myös onhan se valtava kilpailuetu sitten, jos on ne tehtaat siinä vaiheessa paikallaan, kun se kysyntä räjähtää. Se on varmasti just näin. Ja se onkin se vaikeus siinä, että mitä jokainen teollinen toimija joutuu miettimään, että missä se meidän liiketoimintamahdollisuus on, missä me erottaudutaan ja missä me nähdään niin kuin
meille mahdollisuudet. Jeps. Hei mä hyppään vielä sen verran tässä. Olisi taas paljon, mitä mä voisin kysellä, mutta miten niin kuin jos mietitään samalla tätä laajempaa kuvaa, ei ainoastaan biotaloudesta, vaan siitä, että miten me saadaan niin kuin kasvua Suomelle samalla ja tämä on meille elintärkeä ala ja ollut historiallisesti. Ja sitten me samalla huomataan, kuinka Euroopassa ja Suomestakin hirveästi niin kuin meillä on hyvä startup-skene ja täällä luodaan paljon innovaatioita ja sitten ne valuu tuonne maailmalle ison rahan luokse. Niin miten me voidaan varmistaa, että tässä on taas hirveästi nostettu kiinnostavia innovaatioita esiin ja tehdään hyviä investointeja ja näin. Niin miten me niin kuin varmistetaan, että jotenkin tämä pysyisi täällä eikä se ole kohta jotenkin tekkimiljardöörien portfoliossa vaan yksi osa ja suomalaiset täällä taas ruikuttaa omaa osaansa? No ainakin yksi näkökulma olisi, että me saataisiin tietenkin osaajat pysymään Suomessa, että kun meille tulee näitä kansainvälisiä tutkijoita ja opiskelijoita Suomeen, niin sitten meillä olisi riittävät houkuttimet, että nämä osaajat pysyy Suomessa. Ja tietysti tutkimukseen ja innovaatioihin rahoituksen suuntaaminen on tärkeää ja sitten mun mielestä hyvä ilmiö on myös se, että nyt enemmän ja enemmän rahoitusinstrumentit on rakennettu niin, että ne jopa pakottaa tekemään tutkimuksen ja teollisuuden niin kuin tekemään yhteistyötä keskenään, että rahoitus on menossa siihen suuntaan vahvasti. Tietysti ei saisi kääntyä ihan kokonaan sinne, mutta että sille perustutkimukselle pitää olla se oma tila, mutta että se auttaa siinä semmoisen tutkimuksen ja käytännön yhteenkuromisessa. Että tämä on ainakin yksi millä voidaan auttaa sitä hyviä näkökulmia. Pysyvyyttä Suomessa. Hyviä näkökulmia ja samaa mieltä tuosta rahoituspuolesta, että tosi tärkeää saada sitten pääomia liikkeelle erityisesti niille lupaavimmille osa-alueille kyllä ja ei pelkästään siihen tutkimuskehitysvaiheeseen, vaan kyllä monesti pullonkaulana on myös se ensimmäinen kaupallinen laitos kyllä, että siihen sitten pääomien saamista yhdessä kyllä niin, että pidetään riittävän pitkään kiinni lupaavimmista lähdöistä Suomessa ja toisaalta sitten maailmalla on myöskin niin kuin paljon osaamista ja paljon kyvykkyyttä, jota me pystytään sitten houkuttelemaan Suomeen rakentuen vaikka tähän meidän hyvin vahvaan metsäsektorin osaamiseen. Joo. Niin näkisin, että tässä on tärkeää niin kuin molemmat suunnat, että sekä Suomen parhaimpien innovaatioiden niin kuin pitää mennä riittävän pitkään täällä, että kansainvälisesti saadaan sitä houkuteltua tänne. Juuri näin. Osaamisesta ihan samaa mieltä. Meillä on valtavan hieno koulutusjärjestelmä tällä alalla tässä maassa ja en mä ole sitä niin kuin maailmalla löytänytkään vastaavaa, mitä meillä täällä Suomessa oikeasti on. Joo. Ja tietysti itsekin alan insinöörikoulutuksen saaneena, mutta meillä tehdään hyvää tutkimus- ja kehitystyötä ja tehdään tosi hienossa yhteistyössä tässä maassa tutkimuslaitosten, yhtiöiden ja niin kuin erilaisten tahojen kesken. Se on todella arvokasta ja sitten kaikki se tietysti pyrkii siihen, että siitä seuraa investointeja, sieltä seuraa niin kuin pitkäksi moniksi vuosikymmeniksi investointeja, työpaikkoja ja teollista toimintaa. Ja siinä arvioinnissa pitää niin kuin muistaa sitten taas, että Suomi ei ole millään tavalla suljettu yhteisö, vaan me ollaan niin kuin osa globaalia kilpailua ja Suomi on vähän etäällä markkinoista. Ja se etäisyys markkinoista tarkoittaa, että meillä tulee vähän ekstra logistiikkakustannuksia täältä, kun me viedään niitä tuotteita tuonne päämarkkinoille. Ja tavallaan siihen kilpailukykyarviointiin vaikuttaa sitten kaikki kustannustekijät loppujen lopuksi. Yeah. Siellä on kaikki raaka-aineet ja energiat ja työvoimat ja logistiikat ja näin poispäin. Ja siitä pitää huolta. Yeah. Totta kai yhtiöt tekee kaikkensa sen eteen, että tehtaiden niin kuin toiminnoissa tuottavuutta kehitetään joka ikinen päivä. Ja yksittäinen euro per tonni tuotettua tuotetta on saavutus, jos me saadaan tuottavuutta parannettua tehtaiden sisällä. Ja sitten siihen liittyy tietysti totta kai ympäröivä yhteiskunta, ympäröivän yhteiskunnan vakaus, kehitys, kustannustasot, verotukset ja kaikki muut, mitkä on ihan
politiikkaa ja tietysti mun työssä ihan arkea. Joo, toi on kyllä. Ja varmaan niin kuin voisin kuvitella, että tässä palataan taas siihen, että on ne pitäisi tunnistaa ne ikään kuin nopeimmat tai parhaimmat lähdöt, koska meillä, sä vähän tuossa viittasit siihen, että meillä ei ehkä ihan sillä lailla, me ei olla Euroopan keskiössä eikä maailman keskiössäkään sijainniltaan. Me ollaan ehkä vähän altavastaavia siinä. Ja meillä nyt ei ole ihan ehkä semmoista valtavaa kansallista pääomaa samalla tavalla kuin jossain päin maailmaa saattaa olla enemmän, niin me pitää varmaan olla aika tarkkoja siitä just, että mihin me ikään kuin ne vähät pelimerkkimme sitten laitetaan, että tämä homma toimii. Nyt voisi sanoa, että Suomi on kyllä jossain määrin tämän biokiertotalouden edelläkävijä maa, että me ollaan todella edistyksellisiä, jos Euroopan mittakaavassa vaikka katsoo ja meitä haetaan partneriksi Euroopasta, koska meillä on hyvin pitkällä tämä ajattelu ja tämmöinen biomassan kokonaiskäyttö ja niin kuin ollut pitkään jo se pyrkimys siihen suuntaan. Joo. Ja on kehittynyt systeemejä, joilla sitä voidaan yhteiskunnassa edistää ja Euroopan biotalousstrategia juurikin pohjautuu näihin ajatuksiin, että tuotetaan kestävästi ja käytetään koko biomateriaalit ja näin. Ja siinä me ollaan kyllä hyvin mukana, että miten saadaan sitten pidettyä niin kuin se asema. Nyt jos muutkin kiinnostuu siitä ikään kuin. Niin. Ja sitten myös niin kuin, tietysti sitä rahavirtaa pitäisi saada, että ne innovaatiot sitten lentämään, että katseet kääntyy Tesin suuntaan. Yhdessä tehdään sijoittajien kanssa kyllä. Mutta mä haluaisin lisätä vielä tärkeän näkökulman, että kyllä niin kuin biotalouden saralla on myös teknologian vientimahdollisuuksia paljon Suomessa. On paljon loistavaa niin kuin teknologiaosaamista sekä isoissa yrityksissä, kuten vaikka Valmetissa ja tiedätkö, että sitten paljon niin kuin startup-kentällä. Että se skaalaus voi hyvin tapahtua sitten maailmalla, joka sitten kuitenkin tarkoittaa verotuloja Suomeen ja hyvän kierto siinä näkökulmassa. Joo. No hypätään vielä seuraavaan teemaan. Toki pysytään samoissa ajatuksissa, mutta tämä on niinku enemmän tuosta innovaatiosta sitten siihen niinku teolliseen mittakaavaan. Eli me tosiaan puhutaan nyt paljon tästä niinku biopohjaisista innovaatioista, mutta kuinka moni niistä todellisuudessa päätyy siihen niinku teolliselle tasolle sille asti. Niin mietitään hetki sitä niinku teknologista kehitystä siinä. Mennään ihan käytäntöön. Missä me oikein mennään kehityksessä, jos me mietitään vaikka niin tekstiiliteollisuutta? Sehän on valtava teollisuus ympäri maailmaa ja olen siinä käsityksessä, että se voisi olla just yksi, missä biopohjaisilla aineilla voisi olla niin kuin saumaa. Ja Suomessakin taitaa olla tämä Spinnova-niminen firma, joka on yrittänyt sitä, eikä varmasti ole ainut, varmasti on kaikkea muutakin innovaatiota. Voisin kuvitella, että UPM:llä jotain tekijöitä tätä saattanut pohtia jossain kohtaa, niin otetaan vaikka tämä niin kuin ihan case esimerkiksi. Missä kohdassa me niin kuin mennään tässä teknologiassa? Onko tämä valmista teknologiaa? Eikö se ole? Jos se on valmista niin kuin sen tuotteen mukavuuden kannalta, niin onko se hinta, mikä tulee vastaan vai miksei me... Mä näytän täällä huonekasvilta jo, mutta me ei kuitenkaan, mä oon siinä uskossa, että mun puku ei silti ole tehty puusta vielä, niin missä me ollaan tämän suhteen menossa? Varmasti niin kuin ensimmäisen mä sanoisin sen, että voi olla montakin eri teknologista niin kuin polkua, miten kautta sä päädyt tekstiilimarkkinoille. Et ei ole varmasti niin kuin yhtä oikeaa, vaan jokainen miettii sitä omaa reittiään, että mitä kautta me mennään johonkin lopputuotteeseen. Ja tietysti sama pätee kaikkiin muihin tuotteisiin, mitä me tarkastellaan. Ja totta kai me tarkastellaan niin kuin tekstiiliä siinä muiden vaihtoehtojen ohessa. Ja sitten me tehdään niitä valintoja. Pääasiahan meille on se, että me löydetään joku semmoinen tuotekategoria, missä meillä on oikeasti edellytykset liiketoiminnalle. Ja me katsotaan sitten suhteessa meidän omiin vahvuuksiin, meidän omiin olemassa oleviin niin kuin laitoksiin, assetteihin, niin kuin me sanotaan tavallaan omalla kielellä. Ja sieltä etsitään sitä, että mistä me voidaan erottautua. Yeah. Ja
Mä oon hypistellyt meidän kaulahuivia, mikä on ihan puupohjasta kuitua. Semmoinen on niin kuin testinä tehty ja on olemassa. Mutta mitään investointia tai liiketoimintasuunnitelmaa, semmoista niin kuin julkista tietoa siitä sinänsä ei ole. Mutta kertomaan niin kuin sitä, että ollaan sitä tutkittu ja tarkasteltu. Ja sitten toisaalta nyt tämä meidän jalostamo, joka on siis ihan maailman ensimmäinen jalostamo, joka tulee tekemään puusta suoraan kemikaaleja. Siinä ei puhuta sellutehtaista, vaan siinä puhutaan. Tämä oli se Saksan. Tämä on Saksassa käynnistymässä, niin sieltä niin kuin tulee tämmöistä monoetyleeniglykolina yhtenä tuotteena. Ja se on itse asiassa niin kuin pääraaka-aine tämmöisessä polyesterissä, mistä voit tehdä vaikka fliisin. Okay. Me voidaan tehdä tavallaan puupohjasta fleece-materiaalia, joka ehkä ei ole se pukumateriaali, mikä sulla oli tuossa mielessä, mutta se on myös tekstiiliteollisuutta tai niin kuin vaikka lenkkareihin erilaisia materiaaleja sitten biopohjaisena. Mutta ehkä ei kuitenkaan se perinteinen kangas, mikä ehkä ensimmäisenä oli mielessä, tämmöinen puitupohjainen kangas. Joo, jos me jatkan sijoittajan näkökulmasta, niin kyllä tälläkin kentällä, että sitten kun päästään riittävän lähelle sitä vaihtoehtoa suorituskyvyssä ja kustannuskilpailukyvyssä, niin sitä alkaa tapahtumaan. Että jos puhutaan niin kuin puuvillasta esimerkkinä vaihtoehtona, ja kyllähän ensimmäisiä hyviä esimerkkejä löytyy maailmalta, että ollaan päästy niin kuin teolliseen skaalaan, esimerkiksi Lyocell on yksi tämmöinen esimerkki, että silloin kun ollaan riittävän lähellä vaihtoehtoa, niin kyllä se vastuullisuus alkaa kiinnostaa. Mikä tämä oli? Lyocell. Lyocell. Ja se on tekstiilikuitu vai? Kyllä. Joo. Okei. Okay. Mutta se ei vielä kuitenkaan ole vallannut markkinoita. Ei vielä, mutta ihan kyllä jo niin kuin merkittävässä, kuitenkin kohtalaisen merkittävässä skaalassa. Että ensimmäisiä hyviä merkkejä on siellä ja sitten meillä on Suomessa paljon hyviä lähtöjä kyllä, että vaaditaan semmoista niin kuin hyvää suomalaista sitkeyttä, että päästään eteenpäin vielä teknologiakehityksessä ja kyllä se sieltä sitten tulee. Joo, se on totta, että meillä on useampi tekstiilistartuppi Suomessa ja vähän eri teknologioilla tuottaa eri lähtömateriaaleistakin tuotettuja kuituja ja varmaan tässäkin just se tuotteen toimivuus on se avainasia. Jos me niin kuin, tällä hetkellä, oliko se 38% tekstiilikuiduista on niin kuin kasvipohjaisia ja tästä 26% tulee puuvillasta ja sitten tekstiiliteollisuudessa se kasvu on kuitenkin lähinnä se on koko ajan kasvava ala, mutta se menee siellä niin kuin tekokuiduissa, synteettisissä kuiduissa, että niin kuin tilaa siellä varmasti on ja varmaan se puukuitu ensimmäisenä se olisi just siihen puuvillan tilalle ja niin kuin vähemmän vedenkäyttöä ja muuta, mitä sillä saavutetaan etuja. Ja sitten siihen tarvitaan just tämä innovaatio, josta puhuit, niin Lyocell, he on tainnut saada siihen vähän sellaista semmoista teknistä ominaisuutta enemmän siihen tuotteeseensa, joka sitten nyt pystyisi kilpailemaan näiden synteettisten kuitujen kanssa. Että just aika niin kuin, me ollaan niin kuin haastavassa kentässä, se on just muovin kanssa just se sama ja just näiden keinokuitujen kanssa. Niillä on tietyt ominaisuudet, minkä takia ne tuotteet toimii. Ja sitten siihen pääseminen luonnonmateriaaleilla niin ei ole ihan semmoinen yksinkertainen asia, mutta kyllä se teknologia sieltä löytyy. Ja tuntuu, että se puu tosiaan sitä voi soveltaa hyvin eri tavoilla, että jos se on sekä se muovi että sitten mahdollisesti tämmöinen perinteisempi tekstiili, niin eiköhän siellä niin kuin ikään kuin löydy tarpeeksi skouppia, että sieltä voisi sitten erilaisia materiaaleja tulla. Mutta tuli tuohon vielä semmoinen mieleen, että voiko se olla myös, että meillähän ei ehkä perinteisesti Suomi ei ole niin semmoinen tekstiiliteollisuusmaa, ainakaan että me oltaisiin viety maailmalle. Meillä ei ole mitään H&M:n kaltaisia vaateketjuja täällä toisin kuin tuolla Ruotsissa, niin voisiko tässä olla sitten se, että meillä ei välttämättä ole semmoista samalla lailla, me ei päästä niille markkinoille ihan niin helposti, vaikka meillä täällä löytyisikin joku hyvä innovaatio, koska me ei voida marssia siihen seuraavalle tehtaalle, missä sitten tehdään maailman tekstiilit.
Ihan vaan tuli mieleen. Itse tulen tuolta Pellava-tehtaan kyljestä Tampereelta ja, No totta, joo. ja Finlayson, siellä on iso mainos näin katukuvassa, niin mutta joo, se on totta, että meiltä tästä tekstiiliarvoketjusta puuttuu, että meillä ei oikein semmoista, meiltä puuttuu niin kuin toimijoita koko arvoketjuun Suomesta, että nyt on pakko tiettyjä kankaanvalmistusvaiheita hakea ulkomailta, että vaikka me sitten se kuitu tuotettaisiin, niin sitten se seuraava vaihe jo pitäisi mennä ulkomaille tuottamaan, että siinä on niin kuin meidänkin tekstiiliteollisuuden haaste, että meillä on siirtynyt se teollisuus muualle. Joo. Mä sanoisin, että ei meidän tarvikaan kattaa sitä koko arvoketjua siihen, että se olisi mielenkiintoinen mahdollisuus Suomelle. Jos ottaa näkökulmaksi vaikka teknologiaviennin, niin kehitetään täällä ne loistavat innovaatiot ja kaupallistetaan Suomen lisäksi niin sitten maailmalle. Joo. Näinhän se on. Kyllä se varmaan näin on, että erilaisten tuotteiden arvoketjussa pitää aina löytää se oma roolinsa ja ehkä hyväksyäkin se, että meillä ei kaikessa voi olla sitten sitä osaamista tai sitä niin kuin täällä Suomessa. Että kyllähän me tavallaan tämmöisenä materiaaliyhtiönä, niin me tehdään enemmän business to business tuotteita osana jotain arvoketjua. No sitten pakkausarvoketjuja tai vaikka sitten tässä niin kuin uudessa Saksan jalostamon ja biokemikaalien maailmassa, niin me voidaan olla niin kuin tekemisissä myös niin kuin vaateteollisuuden kanssa, juomateollisuuden ratkaisuja tarjoamassa tai sitten niin kuin autoteollisuuden kanssa. Ja vaikka jonnekin auton renkaaseen tarjota vaihtoehtoinen hiilimusta, joka on niin kuin ilmastokadeenedeltään pienempi, mutta myös ehkä niin kuin suorituskyvyltään jossain mielessä parempi vaihtoehto sinne autoteollisuuteen ja sieltä eteenpäin niin kuin täyttämään heidän vastuullisuusagendaa. Joo. Miten sitten vielä niin kuin tästä niin kuin tuoteinnovaatiosta, niin meillä varmasti on paljon tuotteita, mitkä on me tiedetään aika hyvin, että hei, tälle on kysyntää, koska jos me pilkotaan se puu tarpeeksi pieneksi, että me saadaan siitä jonkunlainen biomolekyyli, jonka me tiedetään, että kun se on tarpeeksi puhdasta ja hyvin tuotettua, niin se soveltuu vaikka johonkin muovituotantoon tai näin. Mutta sitten toisaalta meillä on myös niin kuin varmaan toisessa ääripäässä hyvin semmoisia innovatiivisia tuotteita, mille ei ole valmista tai niillä on potentiaalia paljon, mutta ei ehkä valmista markkinaa, niin tämähän on aika iso jatkumo tuotteita, mihin sijoittaa. Ja tuntuu, että se solumalja nyt, se oli varmaan enemmän tätä toista ääripäätä, että se on niin kuin hyvin spesifiä, aika pitkälle viety. Joo. Ja sitten sillä voi olla vaikea löytää, ja mä voisin kuvitella, että tämä muovimolekyyli, mikä teillä olikaan siinä, niin se on varmaan aika selkeä teille, että tämä on niin kuin kun Excel täsmää, niin tämä homma rullaa, ellei tapahdu mitään kovin ihmeellistä, niin mistä oikein tiedetään, että milloin niin kuin innovaatio on niin kuin hyvä? Eihän me sitä oikeasti voida ikinä tietää, mutta minkälaisia ne päätökset on, mitä siinä oikein niin tapahtuu. Ehkä sä osaat parhaiten siihen vastata, mutta mielelläni kuulen muidenkin ajatuksia tähän. No se on hyvä merkki, jos asiakas alkaa kiinnostua, niin se alkaa sitten niin kuin olla todistetta sille, että hei, täällä on kysyntää. Ja vielä parempi, jos asiakas tekee vaikka tämmöisen off-take-sitoumuksen ja suostuu ostamaan tietyn määrän siitä tuotteesta, niin ilman muuta. Sitten jos mietitään näitä niin kuin teollisen sijoituksen puolen investointeja, niin kyllä tarvitaan riittävästi näyttöä ja semmoista kypsyyttä siitä itse teknologiasta, että suorituskyky ja toisaalta sitten myös niin kuin kustannuskilpailukyky. Ajurit on todennettu tämmöisessä demomittakaavassa ja ilman muuta sitten myös se niin kuin tiimi on todella tärkeää, että kyllä ne menestykset sitten kumpuaa paljon sieltä tiimistä, niin muutamia tämmöisiä näkökulmia, mutta se on aina hyvä merkki, että jos löytyy asiakas aikaisessa vaiheessa. Mulla aika perustekijöiden äärellä tässä ei ole semmoista, että ei kuulosta siltä, että meidän pitäisi tutkia supertarkasti jotain innovaation miteliä tulevaisuuspotentiaalia, vaan se on enemmän se, että onko asiakas haluaako sitä ja onko tiimi kondiksessa ja näin. Niistähän tämä varmasti syntyy moni hyvä. Varmasti pitää olla paljon aihioita, pitää olla semmoinen niin kuin kyky katsoa uusia mahdollisuuksia jatkuvasti, katsoa ja elää siinä niin kuin jatkuvassa kehityksessä.
sieltä niiden tutkimusvaiheiden kautta niin varmaan sitten siiloutuu ne helmet, jotka sitten näyttää potentiaalisilta tavallaan skaalautuvaksi. Ja niin kuin tässä juuri tavallaan kuvasit, niin semmoinen pilotointi, jonkunlainen demonstrointi, jonkunlainen tavallaan tarkastelu pitää tehdä, jotta niin kuin vakuuttuu itse siitä, että tämä on se juttu, mihin me halutaan investoida ja tämä on se juttu, miten me halutaan skaalata. Ja sitten sinne tulee tavallaan kaikkeen riskiarviointiin sitten se, että tämä on nyt sitten 20, 30, 40 vuoden juttu. Että tämä pitää saada maksettua pois ja tässä niin kuin tavoitellaan kuitenkin jotain merkittävää. Tietynlaista niin kuin riskiin sietoa ja sitten tämmöistä riskiarviointia siihen kaikkeen sitten liittyy. Kyllä. Mutta mun mielestä toi oli hyvä pointti, että tuotteelle pitää olla asiakas. Ja sieltä pitää löytyä se asiakas, jolla on myös halu maksaa siitä tuotteesta se, mikä siinä sitten on vaikka valmistuskustannus ja jonkunlainen tuottotavoitekin. Joo. Tuleeko sulla, Riina, vielä jotain vai hyppääkö mä? Teillä on... Sano vaan, jos tulee. Voidaan tätä edetä. Ehkä itse mietin tätä tuotekehitystä tai näin, että se on hyvä, jos se voidaan tehdä teollisuuspartnereiden kanssa ja asiakkaiden kanssa yhteistyössä niin kuin, jo siinä tutkimusvaiheessa ja kehitysvaiheessa, niin ehkä se on sitten helpottaa myös sitä markkinoille pääsyä. Ja myös se, että vaikka ennen kuin lähdetään tekemään mitään, niin tunnistetaan jo sieltä markkinoilta sitä kysyntää, että mihin väliin joku tuote tai missä on tarpeita. Niin sitäkin lähestymistapaa, ainakin me helposti unohdetaan sen lähestymistapa, niin kannattaisi vahvistaa. Että haetaan tutkimuskysymykset sieltä suunnasta. Kyllä. No vähän tähän liittyen tosiaan me ollaan osana globaalia kilpailua, globaalia sääntelyä ja sehän ei ole vaan teknologiaa, se ei ole vaan materiaalia, vaan se on just talouspolitiikkaa, kansainvälistä kilpailua. Se on sitä, että luodaanko insentiivit näille tuotteille. Suomi on osa EUta ja se määrää paljon sitä toimintaympäristöä, missä me toimitaan. EUn politiikka, kansallinen päätöksenteko ja toisaalta erilaiset yritykset EUn sisällä ohjaa biomassan käyttöä. Niin miten me oikein niin kuin sovitetaan nyt tämä Suomen biotalous ja EU yhteen? Loksahtaako se hyvin vai onko se haaste? Sä aikaisemmin, Riina, vähän mainitsit sitä, että Suomessa meillä on hyvä osaaminen EU-tasolla suhteessa näihin aloihin ja että nyt teitä sitten pyydetään ympäri Eurooppaa kertomaan tästä ja pelkona tietenkin on, että se on kohta muuallakin Euroopassa. Niin kuin hyvässä ja huonossa. Se olisi, niin. Että se olisi. Jep, se olisi hyvä, mutta toisaalta se on varmasti mahdollisuus potentiaalisesti, mutta se varmasti myös, siinä on tiettyjä uhkakuvia. Niin mites, Suomi toki on aika uniikissa asemassa. Meillä on varmasti täällä enemmän biomassaa kuin monissa, kuin vaikka Sisiliassa voisin kuvitella, niin meillä on se etu mahdollisesti, mutta tämä on taas laaja konsepti, mutta napatkaa kiinni kukin tavallaan. Joo, ehkä tuohon biotalousstrategiaan nyt tietysti, että kun pitää tuottaa kestävästi ja päästöttömästi ja biodiversiteettiä tukien, niin siinä tulee vähän sellaisia ristiriitaisia tavoitteita siihen, että se pitää olla taloudellisesti kannattavaa. Niin sitten ollaan semmoisessa tietynlaisessa niin kuin erilaisten tavoitteiden yhteensovittamistilanteessa siinä biomassan tuotannossa ja tämän teollisuuden kehittämisessä, että monta näkökulmaa tarvitaan ja sitä yhteistä tahtoa päästä tiettyihin päämääriin ja siinä tietysti säätely ja regulaatio on keskeisessä osassa, että sitten tuetaan sitä polkua, joka on myös ilmastoystävällinen ja kestävä ja irrottaa meitä fossiilitaloudesta, niin niille sitten etuja, erilaisia mekanismeja pystytään käyttämään siinä, että sitten se on se hinta sille kuluttajalle vähintään samalla tasolla tai hyvin lähellä sitä toisella tavalla tuotettua tuotetta. Niin. Joo.
Mä korostaisin sitä, että kyllä me ollaan Suomessa tosi hyviä niin kuin yhteistyössä ja myös niin kuin aktiivisessa niin kuin viestinnässä, jos mietitään niin kuin yksityistä sektoria ja julkista ja sijoittajia. Ja meillä on, sen yhdistää siihen, että meillä on tosi paljon osaamista tällä alalta, niin tiedätkö, niin kuin varmistetaan, että ollaan viesteissä linjassa, niin sitten on niin kuin hyvät mahdollisuudet vaikuttaa EU-tasollakin Suomea edistävään suuntaan. Mutta edellytykset on ainakin minun näkökulmasta niin oikein hyvät. Joo, ja ehkä mä niin kuin jatkasin tuosta, että totta kai meillä on pitkät perinteet metsäisenä maana. Meillä on ollut tavallaan meidän talouden puujalkaa pitkään ja vienti on tuonut meille talouteen niin kuin, varoja ja mahdollistanut tavallaan julkisen sektorin toiminnan tässä maassa ja julkiset palvelut. Ja meillä on sitä osaamista tämän alan ympärillä. Ja niin kuin sanoit, Euroopassa on hyvin erilaisia maita, EU:ssa on 27 jäsenmaata ja kaikki ei ole yhtä metsäisiä ja se niin kuin osaaminen ja ymmärrys vaihtelee. Ja myös luonto on erilaista eri puolilla Eurooppaa. Tämä on hyvin vaikea kysymys, minkä loppujen lopuksi esität, koska sitten kun mennään sääntelyyn, niin pitää myös katsoa sitä, että ei tavallaan tehdä sitä liian monimutkaiseksi, ei tehdä niin kuin ylisääntelyä, vaan luodaan edellytyksiä. Ja sen kanssa tässä nyt tasapainoillaan, että luodaanko me nyt edellytyksiä tai tehdäänkö me asiat liian hankaliksi. Ja nyt me ollaan nähty, kuinka EU, jolla tavallaan ei ole toimivaltuutta metsäpolitiikassa, kuitenkin pystyy esittämään erilaisia säädöksiä, vaikka energialainsäädännön kautta edistetään uusiutuvaa energiaa. Ilmastolainsäädännön kautta tarkastellaan vaikka maankäyttösektoria ilmastonäkökulmasta ja kytketään maankäyttösektori osaksi ilmastopolitiikkaa. Ja siinä sitten tavallaan metsänielukysymys on ihan relevantti tekijä. Tai sitten vaikka niin kuin, ympäristölainsäädännön kautta tarkastellaan monimuotoisuuden kehitystä, kuihtumista ja toimia, miten tavallaan monimuotoisuutta luonnossa saadaan parannettua. Sitten kun tätä kaikkea niin kun edistetään 27 eri maan lähtökohdista, niin se on vaikea yhteensovittaa ja se tekee sen myös niin kuin Suomelle semmoiseksi tosi tarkaksi paikaksi, että ollaan niin kuin läsnä ja ollaan mukana niissä pöydissä ja tuodaan niitä Suomen parhaita käytäntöjä myös siihen keskusteluun. Ja sitten pitää tietysti EUn antaa liikkumavaraa jäsenmaille myös niin kuin, ja luottoa siihen, että jäsenmaat myös osaa tässä toimia. Toi vaikuttaa aika monimutkaiselta. Niin mä sanoinkin, että sun kysymys oli aika omalla tavalla vaikea, että siellä on paljon asioita. Ja ristiaallokkoa varmasti paljon tuossa maassa. Joo. No mites jos mietitään vielä tätä meidän biotalouden asemaa ja sitten kuitenkin sitä, että meillä on tesikään ei yksin, niin kuin olet tässä monta kertaa painottanut, niin ei yksin niitä sijoituksia tee, vaan halutaan siihen muita mukaan, niin voitaisiko me niin kuin houkutella jotenkin Suomeen? Tässä on nyt paljon potentiaalia, paljon potentiaalisia tuotteita. Miten me voitaisiin tänne houkutella lisää sitä? Ei ehkä ainoastaan osaajia, vaan myös sijoittajia sitten meidän markkinoille. No verkostoituminen on ilman muuta niin kuin yksi elementti tässä ja toinen elementti, niin mä korostaisin sitä semmoista niin kuin elinkaariajattelua. Että meillä pitää olla riittävän paljon niitä alkuvaiheen lähtöjä ja saada niitä riittävän pitkälle ja sitten vaan myöskin niin kuin verkostojen kautta tiedätkö, niin kuin markkinoida näitä hyviä mahdollisuuksia ja saada sitä vipua sitten myös ulkomailta sitten kasvattamiseen ja totta kai sitten myös niin kuin kotimaassakin on paljon kuitenkin mahdollisuuksia saada vielä lisäpääomia liikenteeseen, vaikka ilman muuta tarvitaan kansainvälistä pääomaa siihen, että semmoinen niin kuin elinkaariajattelu riittävän paljon niin kuin lupaavia lähtöjä ja ympäristö, joka tukee lupaavien lähtöjen niin kuin riskinottoa myös, sitä kaivataan semmoista rohkeata riskinottoa. Ehkä jotenkin se riskinoton helpottaminen varmaan on kyllä yksi avainasia tuossa, että miten sitten päästään skaalaamaan ylöspäin ja että voiko siinä olla jonkinlaista, pystymme parantamaan tukikeinoja siihen vaiheeseen, niin se varmaan tuntuisi, että olisi yksi sellainen kohta. On ehkä semmoinen heikko kohta tällä hetkellä. Joo, niin, että semmoinen investointivarmuus.
tarvittaisiin. Niin se varmaan on, että yhtiöt, jotka investoi tai harkitsee investointeja, niin ne joutuu kantamaan myös sen riskin siihen liiketoimintaan liittyen ja siihen investointiin liittyen. Ja sitten tavallaan siihen liittyy sitten se myös, että jos me halutaan yhteiskuntana tai Euroopan unionina edistää jotain asiaa luomalla joku kysyntä ja markkinalainsäädännön kautta, niin silloin sen niin kuin yhteiskunnan ja näiden poliittisten päättäjien pitää ottaa sitten vastuu siitä riskistä, minkä he ovat tavallaan tämän säädöksen kautta luoneet markkinan, niin tietysti se on asia, jonka jokainen yhtiö joutuu miettimään, mutta sitten tavallaan siinä on kyllä se odotus myös, että yhteiskunta ottaa myös vastuuta siitä sen riskin hallinnasta. Luottamukseen se perustuu tosi paljon. Jo. No, mitäs mun tulee tuosta vielä mieleen, että jos me haluttaisiin niin kuin Suomi oikeasti nousuun, meillä on paljon yksityissijoittajia enemmän ja enemmän, niin eikö meillä pitäisi olla joku semmoinen Suomi nousuun rahasto, johon kaikki vois pistää niin paljon kuin ne haluaa ja sitten sitä tesi voisi fiksusti sijoittaa. Onko meillä tämmöinen tuote tulossa? Hieno idea. Saako varastaa ja esittää omalla? Käytännössä tesi vähän tätä tee. Kyllä, kyllä. Siis ajatus on nimenomaan, että saadaan, että ollaan kotimainen tämmöinen vähemmistöankkuriomistaja ja saadaan sitten katalysoitua sijoituksia liikenteeseen sekä kotimaisia että sitten ulkomailta pääomaa. Kyllä se on vahvasti se ajatus. Eikö meillä edelleen Suomessa suurin osa varallisuudesta on siinä yhdessä kämpässä, mikä omistetaan, ja pikkusen ehkä osakevarallisuus on nyt tässä viimeisen 10 vuoden aikana saattanut kasvaa, kun siihen on noussut kiinnostus, mutta eikö se niin olisi aika hyvä, että kato semmoinen, en tiedä, että paljon yksityissijoittajia, jotka mielellään pistäisi muutaman tonnin siihen, että olisi joku tämmöinen, tiedätkö, että se pysyy vahvasti vaikka Tesin hallinnassa tai no, miten liian, mutta sillä lailla fiksusti hoidettu, että se Suomeen nostaisi. Niin eikö tuossa voisi kuvitella, että Suomessa jonkun verran kuitenkin sisämarkkinaa on, mikä voisi tätä myös tukea, jos se ikään kuin suppiloidaan, kanavoidaan oikein. Tämä on hyvin spesifisti nyt puhutaan tuohon suuntaan. Mutta minusta ajatus on loistava, että pääomaa liikenteeseen tärkeille, hyvin priorisoidulle alueille sekä kotimaista että ulkomaista. Ja mä luulen, että siinä on varmaan eri tavalla riskinsietokykyä niin kuin yksityissijoittajilla versus se, että joku yksi kansainvälinen firma ajattelee hyvin eri tavalla kuin me irrationaaliset yksityissijoittajat. Me aletaan pikkuhiljaa, meillä on ollut tosi hyvä keskustelu ja sitä on jatkunut jo sen verran kauan, että me varmaan päästään pikkuhiljaa tähän yhteenvetoon. Mites nyt voidaan mennä sellainen vuorotellen, mikä on semmoinen yksi viesti, minkä te haluaisitte jättää nyt Click Talksin seuraajille biopohjaisten ratkaisujen tulevaisuudesta? Meidän pitää korvata fossiiliset materiaalit ja fossiilikulutus ja meillä on kaikki edellytykset tehdä sitä kestävyyden rajoissa. Mutta se mun pääviesti on kuitenkin se, että niin kuin mä aikaisemmin sanoin, että joskus aikanaan me ollaan sorvottu lankarullia ja se oli meidän päätuote ja vientimenestys ja sen tuotteen sivutuotteena syntyi puujätettä tehtaiden lattiolle, josta me ruvettiin tekemään, sitten opittiin tekemään sellua ja siitä tuli itse asiassa pääliiketoimintaa tälle alalle. Nyt sieltä sellun erilaisista sivuvirroista etsitään taas uusia liiketoimintamahdollisuuksia. Niin ehkä mitä mä haluan sanoa on, että ei me välttämättä edes tiedetä, mitä kaikkea niistä tulevaisuuden puista, joita me tänään istutetaan, tullaan valmistamaan. Tämä ala on aina kehittynyt, tämä aina on elänyt ja mennyt eteenpäin ja niin se tulee myös jatkossa tekemään. Joo. Sanoisin, että Suomella on valtavasti osaamista biotalouden saralla ja me ollaan myöskin kestävyydessä eturintamassa. Et nyt priorisoidaan yhdessä lupaavimmat osa-alueet ja pidetään se lisäarvo mielessä ja sitten panostetaan niihin. Semmoista niinku rohkeata riskinottoa myöskin kaivataan tässä, niin siitä me saadaan niin kuin biotaloudesta jatkossakin niin yksi moottoreista kasvulle. Ja mä näen tämän biokiertotalouden ja biotalouden osana myös taistelua tätä ilmastonmuutosta vastaan. Ja sitten ajattelin, että tämä kaikki tietysti on aika lailla ihmisen toiminnasta lähtevää, että miten me näitä luonnonvaroja käytetään ja kulutetaan. Ja me pystytään käyttämään tämän maapallon resursseja kantokyvyn rajoissa, kun me kehitetään menetelmät siihen. Ja tästä nyt vaikka semmoisena esimerkkinä voisi nostaa sen otsonikadon, joka oli 80-luvulla, joka oli iso huolenaihe
että mitä sille tapahtuu. Ja sitten päätettiin, että no nyt nämä tietyt aineet kielletään. Ja tällä hetkellä se on hyvin kantokyvyn rajoissa tämä otsonikerros. Niin samanlaisia päätöksiä tekemällä me päästään kestävään tulevaisuuteen. Hei, kiitos. Ja kiitos kaikille kuulijoille ja katsojille. Lisätietoa Click Innovationin työstä ja ajankohtaisista projekteista biotalouden parissa löydätte osoitteesta clickinnovation.fi. Nähdään pian uudelleen. Seuraavassa jaksossa me sukelletaan kiertotalouden kiehtovaan maailmaan.